Huomenta. Taas on uusi päivä köyhyydessä. Mietitte, tästä tänne ei söiskään. No, se on kuitenkin näin köyhänä pakko yrittää. Mulla oli haku päällä tuolla workaway.com-sivulla, että haetaan editoijaa ja kirjoittajaa. Ja sitten Helmi pisti mulle viesti, että onko tarvetta vielä, että hän olisi kirjuriksi valmis heti. Siitä ei mennyt kuin pari päivää, niin Helmi oli sitten täällä. Ja me ollaan muutama päivä kirjoitettu tuossa vaunulla ja jatketaan siitä, mihin eilen jäätiin. Kato, päivä. Helve. Eli mä oon Helmi, mä oon 23-vuotias, juuri yliopistosta valmistunut. Ja nyt mä oon täällä niin kuin kirjurina ja kääntäjänä. Ja sitten sitä työtä vasten mä saan niin kuin ruokaa ja sen jonkun asuinpaikan. Ja usein sitten siinä tutustuu niin kuin paikallisiin ihmisiin ja he haluaa viedä sua ja näyttää niin kuin paikkoja. Ja näin se seikkailu alkaa. Olen lähes pers auki. Tililläni on enää 150 euroa. Ja lisää ei ole näkyvissä. Pärjään vielä pari viikkoa. Maksimissaan 3. Mutta ei tämä minua huoleta. Niin kauan kuin vaunu pysyy lämpimänä, jalkani kantavat minua ja puuterilumi kimaltaa. Avaan verhon. Kuuran kukka. Kauniithan ne on rikkinäisen ikkunan revontuletkin. Katson kaappiin. Viimeinen säilykepurkki. Syön papuja hartaasti. Tänään lounaaksi tuoretta lunta. Mikä nautinto. Lumen narskunta. Kenkää vasten. Timanttejako. Vai miten se niin loistaa, tuo lumen pinta. Vuoren hiljaisuus. Tummuvia puita. Ilta hämärään piirtää suuren vuoren tämän illan kuu. Gonna be a hard day for us, like physically. So maybe we should put 6. Moro. Jäätkökin täällä? Joo, takapihalla. Takapihalla hengainen on arskaa. Ihan nätti pihä. Tänään tutustuimme ukkoon naapurista. Hän on lammasfarmari ja Torstein nimeltään. Hän kutsuu meidät pihallensa asumaan ja tarjosi meille sähköä ja ruokaa, jos auttaisimme häntä lampaiden parissa. No, ei, ei,
tämähän käy oikein hyvin ja pystynpähän elämään unelmani taas hetken pidempään. No niin, pidetäänkö pikku tauko? Pidetään. Hyvin käytetty aika. Jalokivien pöydän taskussa. Jämmi kuu. Chokolade. Ah, sä olet inga. Ispelen! Ahoi! Tinkka fiske! Mitä maustahan se käniin tulee? Smör! Smör i pannaus, du steikki där. Joo, eikä se riitä tältä päivältä. No niin, kiitos. Huomiseen. Hei hei. Hei toho. Makiasti tiputellut tuota lunta päivän aikana. Ringen sen. Aala! Tästä lähtee. Vähän kolise. Hei, Kalja! Yeah, boy. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, oh yeah. Kiitos. Chocolate, jordbær. Chocolate. Det är chokladen. Tack så mycket. Okay.